Tervetuloa kaikkein pyhimpään. Täällä ollaan Tepsi pukuhuoneessa. Ja ensimmäinen 3 pisteen voitto tältä kaudelta on tosiasia. Ratkaisumaalin, voittomaalin tekijänä Miikka Tuomainen. Nyt taitaa maistua aika hyvällä. No kyllä maistuu. Et kyllä on tossa noin niinku roikkunut ilmassa tää kotivoitto. Et ollut todella pienestä kiinni koko ajan ja ollut lähellä ja huonoa tuuri, ollut paljon paikkoja, jos saatu sisään. Kaverit on saanut aina muutama helpo siihen ja tänään sitten loksahti kaikki kohdalleen ja todella tyytyväinen täytyy olla. Alku aina hankalaa, tänäänkin annettiin eteen 0-2, mutta sen jälkeen Atte pisti lopullisesti patjat kiinni ja lopputulos 4-2 erittäin hyvän suorituksen jälkeen. Joo, ja kyllä mulla ainakin itsellä oli ja varmasti koko joukkueen semmoinen fiilis, että vaikka siihen vastustajan johtoon menikin, niin tosi turvallinen olo, että vielä tää tulla, että kaikki merkit viittasi siihen kyllä vahvasti tänään. Tämä on ollut erittäin raskas tämä kauden alku. Varmasti se on ollut myöskin sinulle, koska tuo avausmaalin tekeminen, se otti aikansa. Se kesti nyt tähän 12 otteluun, mutta nyt se neitsykäinen meni rikki ja tästä eteenpäin. Heti huomenna jatketaan. Varmasti hyvillä fiiliksillä lähdetään nyt Rauman suuntaan. Joo, totta kai. Et tästä nyt jonkun aikaa nautitaan tästä ja sitten nollataan kaikki. Ja sitten meillä on tosi tärkeää, että nämä on nyt ollut meillä vaikea nollata ja sitten päästä seuraava huomenna niin taas täyteen vauhtiin. Nyt täytyy sitten pikkasaika nautita ja sitten nollata ja sitten ladataan kaikki taas huomiseen. Here we are in the dressing room. And here I have the player, Mr. Number 84. Sir, how do you pronounce your name? Locke, Corey Locke. Siinä kuulitte.